En aikonut tehdä videota näin jouluna, mutta sitten syyliini tipahti niin mahtava joululahja, että oli pakko. Leonardo nimittäin on tullut uusi kuvageneraattorin päälle lisätty toiminto, videogeneraattori. Sen käyttö on ilmaista ja pysyt tekemään sillä videoita kuvistasi. Aloita suuntaamalla osoitteeseen leonardo.ai. Sen jälkeen kirjaudu sisään tai lue käyttäjätunnus. Sisään päästyäsi voit sitten lähteä ensin luomaan kuvaa. Olen käsitellyt tätä hieman enemmän, joten käysin hyvin lyhyesti. Valitsen tältä sivusta Image Generation. Syötä tänne sitten haluamasi parametrit, esimerkiksi aihepiiri, komento generate ja jonkin ajan päästä kuvaan luotu. Alapuolella näet aikaisempia luomiasi kuvia ja voitte tutkailla niitä. Kun löydät kuvan, minkä haluat animoida, siirrä hiirisen päälle ja napsauta siitä päältä Generate Motion Video-nappia. Sen jälkeen hieno saada, miten paljon haluat liikettä tähän asteikolla ykkösestä kymppiin, missä kymppi tarkoittaa suurinta ja ykkönen pienintä. Komenna sitten Generate ja generointi alkaa. Kun generointi on valmis, tänne tulee näkyville uusi generoitu sisältö, esimerkiksi video. Ja voit halutessasi ladata tämän videon siirtämällä hiiren sen päälle ja painamalla siitä löytymään MP4-nappia, jolla voit ladata tämän omalle koneellesi. Voit myös käyttää tätä esimerkiksi tuon Real-Time Canvasin kanssa, mitä käsittelimme aikaisemmin. Hyppäät täältä Real-Time Canvasiin. Real-Time Canvasissa sitten kirjoita tänne alas prompti, minkälaisen kuvan haluat, ja maalaa haluamasi ympäristö tänne. Komenna sitten täältä ylhäältä Upscale Image. Kun kuva on sitten suurennettu, palaa tänne etusivulle, ota täältä Personal Feed ja etsi täältä kuva, minkä juuri teit. Napsauta sitä ja voit komentaa täältä Image to Motion luodaksesi tästä videon. Videon luonti syö 25 tokenia ja 150 tokeniahan tässä on päivittäin käyttöön, aika monta videota tällä pystytään tehdä. Tällä tavalla kuitenkin käytät Leonardo uutta videogeneraattoria.